jälkeen oli puute ja pula. Paljon lapsia repaleisina kulki siellä, milloin missäkin kenenkä tiellä. Naapuri kysyi, miksi isona tulet, kun tiellä kulet. Pojasta pienestä Eelis mieheksi varttui. Voimien kasvaessa työhönkin tarttui. Löysi välillä tärkeän taivastien, sille portti olikin kapea ja pien. Oli Eelis jo oppinut automies, sen kyllä meistä jokainen ties. Auto korjaavona hänellä oli verstas, siitä hän silloin tällöin kerskas. Löytyi vaimoksi tyttö Sorja ja Soma, tiellä elon rinnalle vaeltamaa iki oma. Perhe kasvoi, lisääntyi ja vaurastui. Katosi puute myötä työn ja uran. Poimi Eelis metsästä sienet ja marjat. Löysi myös vuorilta vapaat luojan karjat. Metsän eläimet, kanit, siat ja pukki. Hän mielellestään ne kotia tukki. Kaarina tavattua kertoi meille, sillä kertoa ei voi kaikille teille. Niin, keitto kiehuu hellalla padassa, Eelis kun käy usein metsällä ja kalassa. Hän kyllä monet temput ties, siinä jälkeen jäi monikin metsä- ja kalamies. Näin muistelen Eelis ystävääni minä, nähdään taas, lepään rauhassa nyt sinä. Tämä oli ystävän elämän vuosista ja hänen monista laadukkaista kuosista. Se on elämästä kynelmä pintapuolista, kun muistelen ystävääni keinutuolissa. Patlovissa 13.4.16. Ben Gerlander. Okei, kiitos. Toi todella hyvin luit. Ja. Tämä oli hyvä runo. Joo, ja on se ihan oikein hyvä. Joo, ja sä osasit hyvin lukea. Se oli todella hyvin luettu. Niin, ja ilman silmälasia. Niin, okei, kiitos. Kiitos paljon. Jeesus puhuu vertauksen kylviästä, sanoo opetuslapsilleen, minkä tähden hän puhuu vertauksella. Selittää vertauksen kylväjästä. Hän teroittaa, olkaa kuuliaisia. Vertaa Jumalan valtakuntaa maahan kylvettyjen jyviin. Ja siemenessä hän puhuu sanaa muillakin vertauksilla. Sitten ja hän rupesi taas opettamaan järven rannalla ja hänen luoksensa kokoontui hyvin paljon kansaa, jonka tähden hän astui venheeseen ja istui siinä. Siinä. Ja kaikki kansa oli maalla järven rannalla. Ja hän opetti heitä paljon vertauksilla ja sanoi heille opettaessa, kuulkaa, katso, kylvejä lähti kylvämään. Ja hänen kylväessään osa putosi tien oheen, linnut tulivat ja söivät ne. Ja osa putosi kallioperälle, jossa sillä ei ollut paljon maata, ja se nousi kohta oralle, kun sillä ei ollut syvää maata. Mutta auringon noustua se paahtui, ja kun ei sillä ollut juurta, niin se kuivettui. Ja osa putosi orjatappuroihin, ja orjatappurat nousivat ja tukahduttivat sen, eikä se tehnyt hedelmää.
ja osa putosi hyvään maahan ja se nousi oralle, kasvoi, antoi sadon ja kantoi 30 ja 100 jyvään asti. Ja hän sanoi, jolla on korvat kuulkoon, se kuulkoon. Ja kun hän oli jäänyt yksin, niin ne, jotka olivat hänen ympärillään, ynnä ne 12 kysyivät häneltä näitä vertauksia. Niin hän sanoi heille, teillä on annettu Jumalan valtakunnan salaisuus, mutta noille ulkopuolille oleville kaikki tulee vertauksena. Että he näkemättä näkisivät eivätkä huomaisi ja kuulemalla kuulisivat eivätkä ymmärtäisi niin, etteivät kääntyisi ja saisi anteeksi. Ja hän sanoi heille, ette käsitä tätä vertausta, mutta sitten voitte ymmärtää kaikki muut vertaukset. Kylvejä kylvää sanan. Minkä tie ohi putosivat, ovat ne, joihin sanaa kylvetään, mutta kun he sen kuulivat, niin saatana heti tulee ja ottaa pois heihin kylvetyn sanan. Ja mikä kallion perälle kylvettiin, ovat niinkin ne, jotka kuulevat sanan, he ottavat sen ilolla vastaan, mutta heillä ei ole juurta itsessään. Vaan he kestävät ainoastaan jonkun aikaa, kun sitten tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, niin he kohta lankeavat pois. Ja toiset ovat orjatapparoihin kylvetyt, nämä ovat ne, jotka kuulevat sanaa. Mutta maailman huolet ja rikkaudet, viettelys ja muut himot pääsevät valtaan ja tukahduttavat sanan. Ja se jää hedelmättömäksi. Ja mikä hyvään maahan kylvettiin ovat ne, jotka kuulevat sanaa ja ottavat sen vastaan ja kantavat hedelmää, mikä 30, mikä 60, mikä 100 kertaa. Ja hän sanoi heille, eihän lampua oteta esiin pantavaksi vakan alle tai vuoteen alle. Eiköhän lampun jalkaa pantavaksi, sillä ei mikään ole salattuna muuta varten kuin se, että se tulisi ilmi, eikä kätkettynä muuta varten kuin tullakseen julki. En pysty enempää lukemaan. Okei, se oli hyvin luettu. Aika tärkeä tuli.